Liikuntakeskus Pajulahti on Nastolassa sijaitseva Urheiluopistosäätiön 100% omistama urheilun, liikunnan ja vapaa-ajan keidas. Tavoitteenamme on liikunnan avulla lisätä ihmisen terveyttä, järjestää korkeatasoista liikunta-alan ammatillista koulutusta sekä tarjota huippuolosuhteet ja laadukasta osaamista urheiluvalmentamiseen. Toiminta alkoi vuonna 1929, kun joukko tarmokkaita naisia Fanni Mikkolan johdolla osti Isokukkasen rannalla sijaitsevan pienen palstan huviloineen ja rantasaunoineen naisten voimistelukodiksi. Vaatimattomasta kesäkodista on vuosikymmenten saatossa kehittynyt monipuolinen koulutus-, valmennus- ja terveysliikuntakeskus. 110 hehtaarin maa-alueella on majoitus, liikunta, kokous- ja ravintolatiloja 37 000 neliömetrin edestä ja työpaikkoja Pajulahti tarjoaa noin 100 ammattilaiselle. Liikunta-alan ammatillinen koulutus on Pajulahdessa alkanut 60 vuotta sitten. Liikunnanohjaajan tai liikuntaneuvojan tutkinnolta on Pajulahdessa tänä aikana valmistunut lähes 3000 henkilöä. Liikunnanohjauksen perustutkinnon voi suorittaa myös oppisopimuskoulutuksena ja aikuiskoulutuspuolella voi suorittaa liikunnan ammattitutkinnon sekä valmentajan ammattitutkinnon ja uutena nyt myös hierojan ammattitutkinnon. Vammaisten nuorten valmentava ja kuntouttava valkkukoulutus antaa valmiuksia ammatilliseen peruskoulutukseen, työhön sijoittumiseen ja itsenäisen elämän hallintaan. Valmennuskeskus tarjoaa palveluitaan kaiken tasoisille urheilijoille aina pienistä junioreista aikuisiin huippu-urheilijoihin ja paralympiaurheilijoista veteraaneihin. Kehitämme kilpa- ja huippu-urheiluun liittyviä harjoitusolosuhteita, valmentajakoulutusta ja valmennusleiritystä. Lisäksi tarjoamme valmennuksen tukitoimia, kuten urheilijatestausta, harjoittelun seurantaa, erilaisia laboratoriopalveluita, lihashuoltoa ja ammattivalmentajien konsultointia. Valmennuskeskuksen olosuhteet ovat vertaansa vailla. Asiakkaita ovat koti- ja ulkomaiset seurat ja lajiliitot sekä yksittäiset urheilijat. Suurimpia lajiryhmiämme ovat jalkapallo ja yleisurheilu, joille on huippuolosuhteet ympäri vuoden. Upea Pajulahti-halli kätkee kattonsa alle jalkapallokentän, 333 metrin mittaisen kiertävän juoksuradan, juoksusuoran, yleisurheilun hyppy- ja heittopaikat sekä kuntosalin. Jalkapallo-olosuhteita täydentävät ulkona 2 täysmittaista nurmikenttää ja lämmitettävä sekä valaistu tekonurmi, jonka yhteydessä on myös yleisurheilukenttä. Yleisurheilutoiminnasta on syytä mainita erityisesti Leo Pusan keihäskoulut. Hän aloitti jo vuonna 2004 Opetusministeriön, Suomen Urheiluliiton ja Urheiluopistosäätiön tukemana nuorille lahjakkaille keihäänheitteille tarkoitun keihäsolympiadin, joka sai jatkoa Keihäs kohti Lontoota -projektin merkeissä. Ryhmään kuuluneet nuoret ovat tuoneet tukuttain arvokisamitaleja nuorten EM- ja MM-kisoista. Soveltava liikunta on oleellinen osa Pajulahden toimintaa. Tarjoamme palveluita terveysliikunnasta huippu-urheiluun. Soveltavan liikunnan osaamis- ja resurssikeskuksen myötä liikuntapalveluidemme saavutettavuus, esteettömyys ja monipuolisuus ovat kehittyneet merkittävästi. Soveltavan liikunnan kokonaisuuteen kuuluvat myös terveyttä edistävän kurssitoiminnan kehittämishanke ILO liikuttaa ja valmennuskeskuksen alla toimiva vammaisurheilun kansainvälinen valmennuskeskus. Vapaa-ajan liikuntakurssien kirjo on monipuolinen. Perheliikuntakurssit ovat suosittuja erityisesti koulujen loma-aikoina niin kesäisin kuin talvisinkin. Samoin nuorille tarkoitetut junnujen omat lomat ja lajirippileirit. Kesän tenniskurssit ovat erittäin arvostettuja ammattitaitoisten valmentajien ansiosta. Teemakursseissa löytyy vaihtoehtoja tanssikursseista pilatekseen. Varttuneimmat vieraamme viihtyvät Fiilis 55+-kursseilla ja leirikoululaiset nauttivat liikunnan ilosta Pajulahdessa ympäri vuoden. Terveys Paju on työyhteisöjen palveluun erikoistunut yksikkömme. Kuntoremontit ovat erittäin suosittuja työyhteisöille suunnattuja työkykyä ylläpitäviä
ja osallistujia aktivoivia kursseja. Työyhteisöille räätälöidään mittatilaustyönä myös erilaisia teemapäiviä ja tykyprojekteja. Projektien tehoja voidaan seurata terveyskuntotestein, esimerkiksi kehon ikätestillä, kehon koostumusmittauksella, hapenottoa mittaavalla polkupyörä- tai kävelytestillä ja lihaskuntotesteillä. Kaikkia asiakkaitamme haluamme palvella lämminhenkisesti, luotettavasti ja joustavasti sekä ympäröivän luonnon kanssa sopusoinnussa toimien. Kehitämme palveluitamme pitkiä perinteitämme sekä arvojamme kunnioittaen.